siinäkin pitää olla hereillä nyt, kun vasuri pystyy heittämään suoraan. Sulla ei saisi olla enää niinku tilanne niinku karkkikaupassa, että sulla on 5 ratkaisua mielessä. Hei, tervetuloa. 3. ilta, kun istutaan alas ja kehitetään seuraajia. Tuleva suurleiri on hieno asia täällä Tampereella ja uskon, että sitä kautta saadaan paljon näkyvyyttä aikaiseksi. Sitä kautta paljon lisää uusia harrastajia. Pirkanmaalla pesäpallo on kasvanut viime aikoina, voisi sanoa tässä viimeisen 7 vuoden aikana, vallan hyvää tahtia. Näin junioripäällikön silmin Mansen juniorijoukkueiden toimintaahan on erittäin virkeällä tolalla. No tietenkin ihan jos lähdetään perusasioista, niin pesäpallo on monipuolinen peli. Juniorit ja yleisö on se, mihin meidän toiminta perustuu.